Okay, let's fire up and let's go. Erittäin hyvää keskiviikkoa, hyvät katsojat, ja tervetuloa Formula 1 tunnelmiin Heresin moottoriradalle. Talvitestien toinen päivä ajettiin tänään. Eilisen ykkösnimi oli Kimi Räikkönen lootuksellaan. Kuinka kävi tänään? Timo Pulkkinen raportoi seuraavassa. Kimi Räikkösen paluu parrasvaloihin on taas herättänyt suomalaiset formula-fanit. Tänään siitä saatiin hyvä osoitus, kun Espanjassa asuvia suomalaisia saapui Heresin katsomoihin peräti pari bussilastillista. Yleensä espanjalaiset ovat kansoittaneet katsomot, mutta tänään vetivät suomalaiset kyllä pidemmän korren. Aamu valkeni koleana ja päivän kärkiaika syntyi parin tunnin ajamisen jälkeen. Michael Schumacher oli tänään porukan nopein suorastaan haamuajalla 1.18.561, joka oli yli 6 sekunnin kymmenystä Mark Webberin kakkosaikaa nopeampi. Toro Rosson Daniel Ricciardo oli kolmanneksi nopein. Eilisen kärkiajan kellottanut Kimi Räikkönen oli viidenneksi nopein. Aika oli kuitenkin reippaasti hitaampi kuin eilen. Kierroksia kertyi kunnioitettavat 117, vaikka Kimi viettikin heti aamun aluksi pitkän ajan varikolla. Mä olin vähän hiekalla ja olin kävelyvahtia takaisin radalle, niin se radan rauna oli jotenkin ylhäällä ja se tökkäsi se lattiareuna siihen, mutta se jouduttiin vähän aikaa korjaille, mutta ei mitään suurempi. Minkälaisia asioita haluaisit vielä autossa muutettavan paitsi vauhtia lisää? Onko jotain esimerkiksi ratissa jotain kontrolleja, mitä haluat, että vaihdetaan paikkoja tai jotain muuta? Onko jotain kehittämistarpeita seuraavan testin? No aina niitä on kaikennäköistä pientä, mistä tykkää, mistä ei, mutta ei mitään radikaalia, mitä tarvii muuttaa. Että ohjausta pitää vähän parantaa sun muuta, mutta eiköhän me saada ne ennen kuin kausi alkaa. Heikki Kovalaisella ja Caterham-tiimillä oli tänään tekemisen maku. Eilinen päivä jäi vain 28 kierrokseen, mutta tänään päästiin oikein tosissaan testaamaan reilusti yli 100 kierroksen verran. Heikki jäi kärkiajasta vajaat 3 sekuntia 11, mutta sillä ei ollut suurtakaan merkitystä. Tärkeintä oli Heikin huikea kierrosmäärä. Suomalainen ajoi Heresin radan ympäri 139 kertaa, eli useammin kuin kukaan muu. Enemmänkin olisi voinut ajaa, jos olisi vaan aikaa ollut, että ei se siitä ole kiinni. Että tuli hyvä päivä, että saatiin vähän eilistä epäonnistumista vähän kiinni, että päästiin ajaa vähän eilisiä ohjelmia. Ja tämän päivän ohjelmat päästiin ajaa kaikki läpi, niin ihan ok. Mutta ei me haettu vielä yhtään kierrosaikaa, että vedettiin samalla bensamäärällä koko ajan. Ja, mä en tiedä, mitä muut teki, että kokeiliks kukaan mitä aikaa jo vetoja vai vetikö kaikki kisabensoilla, sitä mä en tiedä. Että se tietysti kertoisi paljon enemmän kuin tietäisi, mitä muut on tehnyt. Mutta ihan hyvä fiilis jäi, että auto toimii, kun se saadaan käyntiin, niin toimii ihan hyvin. Et eilen oli vähän käynnistysongelmia starterin kanssa, mutta kun se saatiin tänään korjattua, niin mun mielestä toimii paremmin kuin aikaisemmin. Ja luotettavuus on ollut parempaa kuin vuosi sitten. Ja kaikin puolin tallin valmiudet on paremmat kuin vuosi sitten, mutta onko se tarpeeksi, niin se on vielä arvelun varassa. Kokonaisuutena tänään nähtiin huima määrä kierroksia, joka kertoo hyvin siitä, kuinka luotettavia autot alkavat jo heti kättelyssä olla. Kokonaiskierrosmääräksi tuli peräti 1110 kierrosta. 2 päivää testejä siis ajettu ja tietysti Kimin, Heikin ja Nikon otteet kiinnostaa Suomessa kärjenohjalla tietysti eniten. Mikä sun analyysi nyt on? Eilen puhuttiin paljon Kimistä ja se näytti hyvältä, mutta tänään Heikkikin sai nyt koneet kunnolla käyntiin. Miltä se vaikuttaa sun mielestä? No, vieläkin luotus näytti aika hyvältä tänään, eli Kimin kohdalla niin mä olisin ollut suurin huoli on pois, että ei se auto varmaan ainakaan ihan susi ole. Ja pieni lipsahdus sattuu aamulla kylmiltään hiekalle ja joutuvat vähän korjaamaan Kimin autoa, mutta muuten aluspäivä oli aika niin kuin ongelmaton niillekin. Ja Heikki pääsi ajan, oli jossain vaiheessa eniten kierroksiakin jopa kaikista ja auto oli luotettava ja kerssit toimii ja pääsivät ensimmäistä kertaa tekemään niin kuin säätötyötä sen auton kanssa. Se ei ollut ehkä ihan niin nopea kuin mä olisin toivonut, mutta ei tietysti vielä pidä teilata, vaan toivotaan, että se tulee sieltä. Siellä on ihan selvästi kertymässä niin kuin 3 kategoriaa. Ja McLaren on jossain siellä hyvin huomaamatta siellä välissä.
hyvin erikoista sikäli, että McLarenista ei niin kuin puhuta täällä ei positiivisesti eikä negatiivisesti. Ferrari on jo niin kuin teilattu suunnilleen kaikkien toimesta, että niille ei ole kyllä helppo tilanne. Red Bulli on vahva, siitä ei pääse mihinkään. Kimi ja Heikin tekemisten ohella tulevalla kaudella myös Valtteri Bottas on vahvasti Formula 1 kuvioissa mukana. Hän on Williamsin kolmantena kuljettajana mukana kaikissa kisoissa ja ajaa myös 15 perjantai-harjoitukset. Hallitseva GP3-mestari hakee siis nyt tietään kuninkuusluokkaan hiukan erilaista reittiä kuin monet muut. Bottas ei kilpaile missään sarjassa, mutta toisaalta eipä siihen juuri olisi tällä nykyisellä ohjelmalla aikaakaan. Bottas on talven aikana seurannut Williamsin tehtaalla uuden auton valmistumista, joka on sujunut tallin pitkällä rutiinilla moitteettomasti. No kyllä on, kyllä on positiivinen fiilis kaikilla ollut tiimissä ja eiköhän siitä ole vaan nyt yksi suunta viime vuodesta, kun ajattelee, että kyllä pitäisi olla parempi auto. Hyvä, että kaikki valmistui kuitenkin ihan aikataulussa ja positiivinen talvi ollut tehtaalla, ei mitään huonoa sanottavaa kyllä. Bottas ajoi viime vuonna Abu Dhabin nuorten kuljettajien testeissä Williamsilla 2 päivää ja vakuutti koko tiimin. Samalla se selvitti, kuinka kovaa on F1-auton ajaminen. Fyysiset treeniä on vähän muutettu, kun Abu Dhabin siellä testeissä pääsi 2 päivää ajamaan, niin silloin näki vähän mihin paikkoihin tämä F1 käy. Että se fyysiset puolta on pystynyt vähän tarkemmin nyt kehittämään ja eiköhän tässä olla paremmassa kunnossa taas kuin viime vuonna. Ja ei mitään ihmeellistä valmistautumista sinänsä, vaikka ei kilpaa ajeta. Valtterilla on ajopaikka haussa kaudelle 2013 ja sitä varten tavoitteet on luotu. Tosin ne ovat tietysti hiukan erilaiset kuin kilpakuskilla. No se on tosi tärkeää, että pystyy hyvin vaan tiimin kanssa työskentelemään yhdessä ja noudattaa ihan täysin mitä ne sanoo, että pitää tehdä. Eli testiohjelmaa seuraa ja tekee itse vaan parhaansa, että ne saa kaiken hyödyn siitä perjantain ensimmäisestä harjoituksesta. Ajokokemusta monenlaisilla kilpa-autoilla on kertynyt jo paljon, mutta silloin kun hypätään Formula 1, tulevat mukaan aivan uudet asiat. Siis millä saralla opeteltavaa on eniten? No eiköhän se ole, tekniikka on sen verran monimutkaisempaa F1, että ehkä se tekninen osaaminen vielä ja siinä tulee niin paljon muuta kaikkea tietoa kuin se itse ajaminen tuossa F1, että se siinä on, että pystyy vielä käsittelemään useampia asioita. Bottas aloittaa perjantai-harjoitukset kauden toisesta osakilpailusta Malesiasta ja ajaa kaikissa harjoituksissa oman 1,5-tuntisensa Bruno Sennan autolla. GP2 on ollut riski Valtterille, että siellä kun tuut siellä 8-9 maaliin, niin se on yhtäkkiä kurssi laskussa aika vahvasti. Ja nyt on hyvä paikka tuossa noin ja odotella, kun Maldonado kerää näitä penalteja, niin voi olla, että yhtäkkiä pääsee ajamaan kisaakin tänä vuonna. Nämä testit täällä Jerezissä jatkuvat perjantaihin saakka ja joka ilta raportti Maxilla kello 22.30. Olkaa siis mukana. Tässä kaikki tänään. Kiitoksia seurasta.